Sitä ei koskaan tiedä. Oi, oi! Siellä! Morjesta päivää. Hei, jos tulee päivässä semmonen hetki, että mitä sitä sit seuraavaksi? No kalaan tietenkin. Hei, mä ajattelin lähteä kokeilemaan haukea tällä meidän uudella Easy perhokalastussetillä, mikä on tehty hauelle. Eli tää on 8 jalkaa, 6 tuumaa pitkä vapa ja oikein jämäkkä tämmönen 9-luokkainen vapa. Ja tää maksaa alle 100, eli tässä on kela, sitten paksusti kartioitu siima ja vapa. Ja käydään katsoa, miten se haukihommis toimii. Ja no, mulla on mukana sitten, mä pistän tänne perhosiiman päähän perukkeeseen tämmösen viehelukon. Niin siihen on sitten helppo vaihtaa haukiperho. Eli täällä haukiperhossa on tää vaijeri valmiina ja pistetään sitten lenkistä tohon lukkoon kiinni. No, mä ajattelin, että minimoidaan saalis. Eli silloin kun videokamera ja haavi on mukana, niin ei tuu kalaa. Mut silti pikkunen optimisti musta asuu. Otetaan pihidit, saadaan sitten koukku suusta pois, jos sieltä jotain tulee. Mut käydään kattoo, hei, minkälaista hauen perhokalastus rannalta käsi tämmösellä valmiilla perhokalastussetillä. Nyt pistetään sitten perhosetti kasaan. Eli mä oon paketista ottanut tän Easy haukisetin. Ja lähdetään aina pistämään vapa kasaa sillain, että kärkipää ensin. Sitten laitetaan se seuraava. Katsotaan, että nämä vaparenkaat on sitten samaa suuntaa. Seuraava ja sitten tää ali. Aika kova tuuli, sen takia tänään ei lähdetty veneellä mihinkään, vaan tultiin sitten rannalle. Sitten otetaan täältä kelalta jokunen metri siimaa ja lähdetään pujottamaan. Pistetään tää perhosiima tälläin kastin kerroin. Lähdetään pujottamaan sitten vaparengas kerrallaan. Sitten vedetään täältä koko siima paketti läpi. Näin. Meillä on täällä heittosiiman toisessa päässä lenkki, mihin voidaan sitten peruke. Paketissa tulee valmiina peruke. Sen voi katkaista heti metrin mittaiseksi taikka vaihtaa suosiolla siihen 0,7-1 millin fluorokarbon siiman. Tää on todella kestävää ja hauki ei tarvitse tämmösen metrin pätkän, se ei ole niin arka, mutta silloin helpompi sitten heittää lyhkäisellä perukkeella isompia perhoja. No mä pistän tänne siiman päähän Mikadon tämmösen pikalukon. Siihen on sitten helppo vaihtaa perhoa tossa päivän aikana. Pistetään ihan normaali kalastussolmulla. Tää fluorokarbon on tosi tämmöstä jäykkää ja paksuu siima, niin ihan käy tavallinen solmu. Eli lenkistä läpi ja 5 kierrosta ja pujotetaan tää siimanpätkä takaisin täältä ja pikkasen kiinni ja kiristetään siihen paikoilleen. Se pysyy kyllä siihen. Sitten mä ajattelin, että tänään aloitetaan musta hopeella. Eli näissä Eumeri haukiperhoissa tulee haukivaijeri mukana, mikä kestää sitten ne hauen hampaat. Tää on niin sanottu putkiperho, eli tämän koukun voi sitten vaihtaa. Ja putkiperhohan idea on se, että tää vapautuu sitten tää perho täältä koukusta. Tässä on 30 senttinen teräsvaijeri, minkä toisessa päässä on lenkki, niin mä napsautan sen sitten vaan tähän viehelukkoon kiinni. Näin. Paketti on valmis. Vaijeri kestää haue hampaat, fluorokarboni. Se pikkasen antaa semmoista näkymättömyyttä metrin verran ja sitten tulee heittosiima. Ja tätä painavaa isoa perhoa me pystytään heittämään tällä jämäkällä vavalla, missä on sitten paksusti kartioitu heittosiima. Ei muuta kuin lähdetään kokeilemaan. Otan pihdit ja haavit mukaan. Homma lähtee siitä käyntiin, eli kastellaan ensin se meidän perho. Annetaan pikkasen se siellä vettyä. Ja ihan lyhkäisellä siimalla alulla heitetään niin sanottua yliolan heittoa. Päästetään viehe sinne veteen. Ja nyt kun hauki perho on vedessä, se voi vähän aikaa olla paikoillaan, mutta sitä aletaan tällä siiman nyppäsyillä tekemään siihen perhoon uintiliike. Eli joka nypyllä me saadaan se perho uimaan houkuttelevasti. Ja muutama metri ennen kuin tuo perho on tullut vavan kärkeen, me aloitetaan uusi heitto taas.
Ja joka heitolla me otetaan pikkasen tota siimaa lisää. Ja taas me päästetään se sinne. Heiton jälkeen aletetaan nyppiminen. Ja joka nypyllä saadaan kiva liike siihen aikaan. On kova tuuli, veneessä keikuttais, mutta täällä rannalla on yllättävän mukavaa. Ja tää heittäminen, jos se tuntuu vaikealta, niin sitä voi harjoitella ihan kotona. Esimerkiksi sillain, että pitää tämän vavan mahdollisimman pystyssä. Eli se on kello 11, kello 14, kello 11, kello 14. Me saadaan tää iso perho lentämään vaivatta, koska tässä siimassa on paksu kartioita. Perho meni taas sinne. Ja nyt me aletaan antamaan perholle liikettä. Nyppy, nyppy, pieni tauko, nyppy. Kyllä jännittää. Joka heitolla otetaan vähän lisää siimaa ja lähdetään haravoimaan. Ensin otetaan siima pitkäksi. Totta kai lyhyellä siimalla voi sen ensimmäisen sektorin kalastaa ja pikkuhiljaa pidemmäksi. Eli tästä yksiltä jalansijoilta voidaan isokin alue kalastaa. Aika hyvin lentää, vaikka on kyseessä alle 100 euron setti. Tässä on kelassa jarru, sit jos se iso nappaa, niin siitä voi säätää, mutta hauki hommissa ei välttämättä tarvi. Ja hauki ei yleensä ammu 100 metriä, vaan se jää pyörimään tähän paikoilleen. Vaihdettiin pikkasen tämmöseen ruohosempaa paikkaa. Tässä on lumpeikkoa ja enemmän heinikkoa. Ja katsotaan, olisiko kala tullut tuulensuojaan tänne. Heitetään ensin ihan lyhkäisellä siimalla. Ei ollut ketään kotona. Kokeillaan sit ihan pinnasta. Elikkä heiton jälkeen otetaan vapaa ylös. Otetaan ihan pinnasta. Nämä on niitä hetkiä, että sen oikeasti näkee sitten se tärpi, jos se on tullakseen. Sitä ei koskaan tiedä. Oi! Siellä! Mä olin just sanomassa, että sitä ei koskaan tiedä, koska se tärppi tulee, mutta sit kun se tulee, niin hyvältähän se tuntuu. Oi, se karkas. Mut siellä oli hetken aikaa kala kiinni. Ei mikään järin iso, mutta tuntui hyvältä. Elikkä siinä ei kerinyt kissaa sanoa, että oli tuolla. Kato uudestaan. Uudestaan otti. Eikö karkas? Ei ollut mikään iso hauki, että en tiedä. Katsotaan, olisiko kolmas kerta vielä. Kato sieltä. Nyt jäi. Olipa nälkäinen kaveri. Ei ole mikään järin iso. Mutta tämmöisellä ysin setillä on mukava väsyttäjä. Tässä ei tarvi kelailla muuta kuin ottaa näin. Sieltä tuli ja täältä otetaan pistooli vyöltä. Katsotaas. Sieltä se vaan tuli. Se on perho poikittain suussa. Elikkä se halusi sen. Se kaksi kertaa yritti. Mut ampu ohi. Katsotaas, kyllä on koukkua. Koukku on syvällä tuolla. Otetaan varovasti pois. Jos tuntuu, että se ei lähde, niin tämän voi tämän haukiperhon irrottaa koukusta. Ottaa tämän perukkeen tikalukosta irti. Ja sen jälkeen niin tämän koukun voi täältä ulkokautta repiä irti. Koska se tulee, perho on suunniteltu sillain, että se liukuu sieltä irti. Ja sit me otetaan vaan perhonkin hauen suusta. Ja nyt hauki, se ei vaurioitunut näin pientä. Ei vielä syödä.
päästetään se uimaan, mutta on meinaa kivoja sitten perhovehkeillä. Ei muuta kuin takaisin. Haisee ihan hauelle ja nyt kun vaijeri on irrotettu, niin pujotetaan takaisin. Elikkä lenkistä läpi, vedetään se vaijeri tänne ja asennetaan koukku tänne pieneen putkeen. Ja sen jälkeen niin kiinnitetään perho taas viehelukkoon. Ja me ollaan menovalmiit. Tällaista on hauenkalastus. Aina jännittää. Nyt kävi tuuri, vaikka on haavi mukana, niin se kala tuli. Jatketaan ja katsotaan. Tässä on mukavaa touhua. Mukavaa touhua. On tää vaan mahtavaa. Sieltä tuli pikkasen isompi ja majavan pajukempi. Aika tuorekko on lehdekin vielä, jossakin asustellaan. Kaunis hauki ja tämä on. Katsotaas millain koukku. Se on oikein. Tulee täältä toiselta puolta. Tehdään sama homma. Elikkä viehelukko irti. Perho pois. Ja nypätään koukku täältä ulkokautta. Näin. Vaijeri irti, perho irti. Voidaan vaihtaa sektoria todella nopeasti. Heittää lyhkäisellä siimalla. Haravoida isokin alue. Eli jos joku on tehokasta haravointia, niin perhokalat viimoilla monesta paikasta. Sitten kun kalastuspäivä on ohi, oli siellä kalaa tai ei, niin pistetään vapa sellaiseen niin sanottuun kuljetusasentoon, mikä on helppoa ja lähdetään kulkemaan autolle tai sitten autolta eteenpäin. Elikkä pistetään tää perho tähän ensimmäisen vaparenkaan metallilenkkiin kiinni, ei tähän keraamiseen. Ja sitten me pistetään pikkasen löysää ja tää perukesiima pyöräytetään täältä kelan ympäri ja kiristetään. Nyt meillä on nätissä kuljetusasennossa, kun lähdetään kulkee kohti autolle. Tai kun autolta lähdetään kalaan, niin se voidaan laittaa tähän asentoon. Tästä on helppo aloittaa kalastus. Siellä on heti tuo keltainen heittosiiman pää vedessä ja se lähti siitä. Eli näin helppo on sitten perhokalastuksen kuljetusasento. Eli perho tonne vaparenkaan lenkkiin kiinni, siima kelan alle ja ei muuta kuin menoksi. Hei, suuret kiitokset, että katsoit tämän video. Seuraa meitä YouTubessa ja Facebookissa. Me esitellään lisää näitä Eumerin Easy-settejä, mutta mieti, alle 100 € perhosetillä saadaan nauttia isojen perhojen heitosta, pystytään antaa vastusta sille isommallekin hauelle, ja kelalla riittää siimaa kyllä sille isollekin kalalle. Ei muuta kuin kireitä siimoja ja mukavia kalastushetkiä.